ihanaa, että tämä onnistu. Kylläpä nyt naapuri himokunto oli ja kapianen yllätty, kun ikkunasta kahtoi. Me ollaan nyt poljettu joka päivä töihin. Ja lauantainakin tehtiin tosi pitkä pyörälenkki yhdessä. Ei tämä nyt itse asiassa mitenkään hullumpaa ollut. Että aika mukavata. Jormakin ihan oikeasti innostui asiasta. Kyllä Jorma on nyt muuttunut mies. Kaatua! Eikö se ollut mukava keikka? Oli tosi kiva. Oli. Kyllä. Mahtavaa, hienoa. Jorma hymyili pitkästä aikaa. No en ole kyllä varmaan pitkä aikaa hymyillyt. Joo. Oli ja meillä oli mukavaa. Meillä oli tosi kiva. Oho, kyllä. Oho. Oho. Meidän niin rouva, niin aika vetreässä kunnossa se vielä on, että oli ihan mukava sinne perässä polokkeen pyörällä. Mä katsoin sua ihan uusilla silmillä. No niin muuten minäkin, kun ajoin sun perässä, niin punainen valo vilkku kivasti siellä. Ihan niin kuin mä olisin saanut mun aviomiehen passatilta itselleni takas. Eiköhän me laiteta ihan sauna tänä iltana lämpiämään. Kyllähän tässä talvipyöräilyssä on tosi hyvä juttu se, että ilmasto säästyy. Niin. Taitaa niinku... Ei siinä paljon päästöjä ole tossa. No ei oo. Ei oo tossa. Ei. Oletteko miettinyt sitä, että miten paljon aikaa säästyy, kun ei lähdekään autolla ja raappaa laseja ja tee niitä valmisteluita, vaan ottaa pyörä alle ja menee kerralla töihin. Ei tarvi etsiä parkkipaikkoja eikä muuta. Näinpä. Kylmä käynnistys on paljon vie enempi bensaa ja niin siinä mielessä, että ei ihan niinku. Niin. Nyt kun minä polen koko talven töihin, niin sitähän tullaan niinku 1000 kilometriä ainakin talveen. Ja sen koko matka, jos ajattelisi niinku autolla ajanneeksi, niin mehän säästän monia satoja euroja talvessa. Minä olen kyllä nyt ihan uusi mies. Heikki se Jorma. Joo, se, niin se kultarepas. Ai jaa. No, sehän on hyvä juttu sitten. Kiitos, hei. Se auto olisi valmis. Se on puoli tuntia ennen auki. Epä lähden hakemaan sen auton siitä. Jorma! Mites nää sun makkarat? Ehkä. Sun pitää ottaa seuraavalla kerralla tulpanjohto irti, mikä halvimmaksi kuin se sokeri. Ai jaa.